Kylmää huomenta. Saapa nähdä mitä sitä tänään töissäkö. Koneet on melkeinpä kaikki työmaalla. Osa siellä se puoliperävaunu, se pitäisi huoltaa ja no, katsotaanpa mitä sitä tänään. Eiköhän me jotain keksitä. Eipä tuossa paljon ollut hommaa, siivoushommia tämmöisiä, mutta nyt mä muistan, että munhan piti tehdä noille nosturialuslevyt telineille, mitkä tein. Niin nyt talveksi, ja miksei kesäksikin, niin semmonen rauta, jolla se saa väännettyä aina irti, kun se jäätyy maahan. Ja sitten vaikka veettyä sillä nuo isot levyt tuonne taakse tai eteen ja siitä nostaa sitten paikalle. Tehdään tuommoista harjateräksestä semmoset koukkusysteemit. Tuommoisesta. Tuo kyllä kestää jo päätä. Ja vähän niinku tämmönen. Siinä on tuo ja sitten koukku, jolla sen saa väännettyä irti. Tuolla saa sitten vaikka putsattua sitä ja veettyä sitten tuosta kahvasta. Semmonen me tein. No siinähän se ois. Vähän maalia sitten päälle, mutta joo. Se on parikin niinkö toimintua. On tommonen terää. Tämä niinkö otetaan aluslevyyn. Sitten väännetään irti ja veetään. Ja sitten tässä on tämä rapaa. Tuota nyt voi vielä vähän, jos tarvii, niin vähän terouttaa, mutta sillä saa sitten aluslevystä kaikki jäät ja tämmöiset pois. Ja kivet. Ja tämä ottaa maahan, ettei se painu sitä. No joo, vähän maalia. Täällä on nuo kummatkin kurottajat paikalla, niin nyt voidaan vaihtaa ne ekut kokkeen. Ei oo vikaa tuossakaan. Nyt on kans mystinen homma ollut. Tuo asentajakin ihan tehtaalle asti yhteydessä, mikä on. Että voiko se liittyä tuohon lisähydrauliikkaan, kun se on laitettu tähän joskus. Ei oo tietty. No, jatketaan tästä sitten taas, kun saadaan jotain tietoa. Mutta kyllä se vähän ongelmalta vaikuttaa. Mutta tuo johtosarjake on, siellä on 1 000 000 johtoa ja menee mihin sattuu. Mistäpä sitä tietää mikä johto. No, vaihdetaan takaisin.
Hatetaan läjiä. Piippa! Seuraava. No niin, eli näissä ei ollut missään vikkaa. Nämä kaikki otti kontaktia tuolla, eli onneksi ei, koska tämä on pitkä letku, joka menee ihan keulaan asti. Seuraavana olisi nuo purkanoliittimet kuulemma tuolta. Vaikka nuo näyttää hyvältä nuo päät, niin ne saattaa olla tuolla liittimen sisällä vika. Joo, siis seuraavana olisi soitti tuo huoltomies, että tuolta hytialta ne liittimet, mitä käytiin jo irti ja putsasin ja rasvasin, niin ne liitin osat pitää purkaa. Että se on monesti siellä sisällä sitten kosketushäikkä tai vettä tai jotain. Minä rupean kyllä nyt epäilemään jo vähän, koska se on koko ajan samanlainen tuo vika. En tiedä, mutta no, katsotaanpa taas huomenna tuota, jos ei muuta tunne. Ruvetaan tuo mopedin moottoria kattoo vähän tässä. Ei ole pentiksiä. Oho. Oho. Voi vittu. Täällä se on se tämä sihti saatu. Tämmöstä paskaa tuli tuolta sisältä. Mitä lien muovia? Ei oo enää tämäkään oikein priima. Priima ja priima. Kyllähän se on semmonen homma, että silloin kun kone on priima, niin tämmösiä ei löydy sieltä. No, tällä variaattorin kopallahan ei tee yhtään mitään. Täällä on sitä paitsi öljyä. Nämä on resuna kaikki, että tuon putsasi. Tuon puhisti. Onko siellä kampiakselistepa paskana ja vuotaa öljyt tuon saatana. Ja on sama käyttää tuo kansi auki ja venttiilikoppa ja kattua tätä vähän muutenkin. Mitä siltä sisältä löytyy? Ainakaan pultteja täällä ei oo. Ketjukiristimellä ei ollut mitään tiivistettä, mutta tämä nyt ei näytä pahalta. Nokka. Hyvä puoli, että se oli kaasari. Mä vähän epäilen tämän toimivuutta. Ketjukiristin toimii, mutta edelleenkään sitä. Tuolla oli jotain laitettu silikonia. Kansi. Ihme, kun ei ollut tätä tiivistettä sotkettu silikonilla. Uskallanko mä tätä edes aukasta täältä? Pikkusen pelottaa kyllä, että mitä sitä löytyisi. Tuluppa. Aika palaneen näköinen kyllä. Joo. Voishan tuon käyttää irti, kun eihän täällä ole niitä pulttejakaan. Katsoa missä kunnossa venttiilit ja mäntä. Onpa kyllä öljysä tämä. Tuleeko tuolta öljy läpi saata? Kyllä tähän pitää uusi tiiviste ainakin kummata. Läpi tänne
männän päälle. Sehän lähti noin puhtaaksi. No niin, nyt tuli se ongelma. Tämähän ei lähde mihinkään tämä pytty tästä. Vittu mä oon koittanut vääntää ja hakata ja kaikki. Onko se liimattu vai mitä täällä niitä on? No nyt sai pyty irti kun hakkas ihan kunnolla, niin kyllähän täällä on tämä tiiviste. Se on niin helvetisti kiinni, että tää lähtee vaan tämmönä palasina. Ne pitää kaikki hinkata pois tuolta. Täällä kans. Aivan saatana. Pikkusen on kyllä kulunut tuo mäntäkin tuollain ihmeellisesti. Joo, onko se pytty jo niin väliä? No, nuo pitää putsata tuosta perkele. Nämä on nyt puhistettu jotenkin. Sama nämä kaikki. Mutta, ja täältä. Ei täältä vielä ole kunnolla. Mutta tämä nyt ei auto, mun pitää sitten tilata tuohon tiivisteet. Tiivisteet ja tämmöset, kun laitetaan tätä kassaa. Mutta se nyt ei ole tämän päivän ongelma. Eiköhän laiteta kassaan tämä ja hakataan johonkin varastoon. Joo, kyllähän se tiesi siis, ettei tuo kone mitään priimaa oo, mutta jos se Soliferi koneen kanssa passaa yhtään yhteen, niin en tiedä vaan, että pitääkö kampiakselista lähtien vaihtaa kaikki, mutta joo, sehän on sitten koneen remonttia. En tiedä. Ja. Soitin Vetterin varaosille tuosta Opelin ajovalosta, niin se pelkkä ohjausmoduuli, tai no se on ajovalloille ja toinen moduuli oli lähivalloille ja kaukovalloille, vai miten se meni, no ihan sama. Kysyin huviksi, että paljonko maksaa jos tilaa ne moduulit. Jos itse umpiosa ei oo vikkaa, että ne pelkät moduulit, niin 1050. 1050, eikä osannut sanoa, että pitääkö ne ohjelmoida. Ja sitten, jos se vika ei ookaan niissä, ja ihan varmasti muuten pitää ohjelmoida. Ja jos se ei vika on niissä ohjaimissa, sittenhän se on se umpio, ja se on ainakin tonnin paukku sekin, niin en saatana. Kyllähän mä rupean vaikka kokeilemaan enemmän, mä tilaan eBaystä joku 100 ohjaimen siihen autoon ja käy sitten vaikka kysymässä, että pystyykö sitä ohjelmoimaan tai jotain, niin eihän nyt vittu rupia maksaa tuhansia euroja jostain ajovaloista. Mullahan taas videotkin vähän myöhässä, elikkä eilinen video taas. No, tää otella kiinni, eipä sitä tänään muuta ehikkä, kellokin on melkein jo 6. Joo, no niin, seuraavan taas.